Päätin kuivin jaloita. Koko matka. Sitten on pari astari vielä kato kisakeskusta vielä. Ei ole yksi hyvä. Onneksi pääsi pois sieltä, että saatiin rahti. Mutta kun se on epittu, niin ei ettei kaa.
Ei kyllä kuinka vaan. Meidän tiimillä on tässä tänään ollut pari tämmöstä muuttujaa. Kuten esimerkiksi tää, me ollaan lähdetty tähän linjalle, kun nykyään säästetään niin paljon, niin Tartsaltakin. Eilen puolitettiin linhain nelivedon puolet, niin se on kaksivetonen. Joo. Ja tänään puolitettiin, niin se on yksivetonen. Mut tuli se ajamalla ylös. No.
kun se kello on tähän aikaan, niin sieltä ottaa vauhti. Hallinnassa mun mielestä. Thank you.
Thank you.